Kirikalle. Kolmas sija tänään. Mitali sija, mutta vaikutat pettyneeltä. Miksi näin? Joo, vähän oli takkusaa. Kaverin vieressä radalla oli vähän kevyemmällä kaviolla liikkeellä. Olit kilpailutauolla viitisen viikkoa. Vaikuttiko se juoksun kuvaan? No ehdottomasti, joo, just näin. Pari lähtöä tarvii alle ennen kuin kulkee, niin kuin tiedät. No, miten tästä eteenpäin? Kasataan uudestaan. Analysoidaan virheitä, koitetaan parantaa niitä. Onko aikaa? No ei tässä nyt kauheasti aikaa oo. Yli huomenna mennään taas ja heti seuraavana päivänä jätetään kengät talliin ja haetaan ihan tosissaan voittoa Oulussa. Jäi. Kiitos Kirikalle. Oh, joo, kiitti Iiri. Nyt vaan hierotaan ja... Leikkaus! Ravit!